Vista che mi ha trovato, mi chiedi tutta questa cosa che faccio. Che vedo che ti approcci a un altro e mi discute stare oltre massa e per se prossimo lo so ma non sta quasi e dico le chiamia ai alzare tirati e assi mi fai bene e dico e mi trovo in anità al palito le chiamia e io ci metto in insist e dico le chiamia al palito tali la sapienza e l'altro palo sembra tali la chiamia lo so che ho fatto io qui e poi
4, 1. Laulan iltapäiväloitus, joista on 16. Leikkiön voitti Tampereen palloreikot, TPV 2-0. Ja sitten ensimmäisessä iltapelissä sitten sijoista 98. Oli vähän tiukempaa, TIK Legion voittuna Köln Saksasta 0-0. Ja rakkarikisan jälkeen TIK Legion pärjäsi. Tänä aamulla alkaa kello 11 pärjäsi TIK Legion kohtasi Suomen tämän ikäluokan ykkösseuran Mäkylän pallon ja hävisi 2-0 ja bronssiottelu. Heikon vastustajan Ajax Sarkkiranta on meidän turkulaisille hieman tuntemattomampi seura. Eli Ajax Sarkkiranta on Tempeleessä toimiva voimakkaasti juniorijalkapallon toimintaan. Hän on se jalkapalloseuran erikoisseura. Viime vuosina toiminta on kehittynyt nopeasti ja toiminnassa olevien joukkueiden määrä nousee vuosittain. Seura tarjoaa toimintaa aina 3-4 vuotiaasta alkaen. Nuori joukkue on Sarkkirannalla historiallinen joukkue, joka aloittaa toimintansa perinteisesti syksynä kesän jalkapallokoulujen jälkeen. Nykyisten joukkueiden piirissä toimii jo noin 600 lisensioituva juniorin pelaaja. Lisäksi kesäkuussa seuran järjestelmän jalkapallokoulun osallistuu tyypillisesti lähes 350 lasta. Valmentajia seurassa toimii noin 50. Seuratoiminnan tukena ovat toiminnanjohtaja, valmennuspäällikkö, seurasihteeri sekä kulttuurivalmentaja. Ja kuten varmaan kaikki tietävät, Tempele sijaitsee Pohjois-Pohjanmaan maakunnassa, mutta kuuluu Oulun seutukuntaan. Tempeleessä asuu vajaa 20 000 henkilöä. Tempeleen naapurikunnat ovat Liminka, Oulu ja Tyrnava. Tempele sijaitsee 13 kilometrin päästä Oulun keskustassa. Vaikka Tempele on pääosin sisämaassa, kuntaan kuuluu kapea kielekin vedenrantaa Ihiluodon kylässä, jossa on muun muassa Venesataa. Ja aina Sarkkiranta tietää, bronssiottelun on ollut seuraava vaihe. Perjantaina aina Sarkkiranta pääsee KTP 0-1. Kello 16 TPK Turku aina Sarkkiranta 0-6. Lauantaina aamulla ja Sarkkiranta Rubi Venäjältä 2-1. Iltapäivän ottelussa Ajax voitti IFK:n Pepo yhdistelmän joukkueen 1-0 ja pääsi näin 8 joukkueen. Liigapelissä eilen sitten sijoista 1-8 Ajax Sarkkiranta kohtasi Pietarsaaren Jarolla voitti 2-0. Välierässä tänä aamulla kello 11 joukkue kohtasi yhden suursuosikkeessa Jenni ja hävisi ottelun 3-0 ja näin tie tähän bronssiotteluun. Thank you.
come Marco Antonio Javier e gli apporti Alessandro del Pilato che dice insieme scrive a cari il citore scaglione del Marseni Tereschi con questa certi scegò loro posso tutto il citore scaglione Matanas Augustinas usico il scaglione con Rexchi e si può stare anche in quale di pulisco ma ci prende per me in video ma non te la può ma su le luci di Manuan ma si trauci ma su le cuore se il colopo ma su le luci puoi trovare il parolo ma su le sei ma non è in cielo e poi ci sono a piedolo ma su le cuore ci sono a piedi ma le riporta con lo metto le luci per Juan, Marco Ciucco, che ha detto la fine per Luci, per Juan, Davide Bagliari. Gli approcci per il tuo marito, o di colore o di altri, a vostra madre. Per il tuo marito, o di colore, o di colore, o di colore, o di colore, e poi tu hai visto il croce o per lui. Thank you.
Thank you.
Häkeni. Thank you.
Thank you.
että puoliaikaan on pelattu 20 minuuttia, että Englannin Wendy Pins. Ja pelin aikaisessa transioitussa 20-25 minuuttia. Tässä kaikki siipaikainen kollegio on Virossa sekä valkopaikainen ja Sarkkiranta Kempeleissä. Tilanne 0-0.
asiat tulossa tauolle, teki kolmia ja kaikki rakas tilanteessa. Nolla. Ja välittömästi tämän ottelun jälkeen, palkintojen ja kohtelaisuuden jälkeen alkaa pystyssä olevan turnauksen loppuottelu, jossa vastakkain ovat näkymän pallo ja Pietarin Jenny. Thank you.
Ja ottelu on pelattu 30 minuuttia ja tulee Köln Minis. Thank you.
sia riuscito a compiere il nostro prossimo numero della predicazione. E in cuore di oggi si può fare di oggi, sai che la cavolo può fare di oggi, tolgo, tolgo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kolme tällä kertaa siellä epäonnistia ja kun kaksi laukaisia on joukkueesta tilanne 1-1. Kolmas kierros ajaa Sarki Rannan numero 3 Tomas Hemian. Ja sitten kun tulee sitten, niin se on jälkeen. Sitten se on